pesee Aapo, jota ohjaa radalla Anna Saarinen, West Coast Agility Team on heidän seuransa. Nyt ollaan jo sekunnin paremmalla puolella, miinus 1.14 on Aapon saldo, kun tällä radalla lähdettiin. Saldo ei parane, päinvastoin Puomen alastulosta tuli kontaktivirhe. Ui! Hän päätti näin, nyt menee se näinkin. Noin. Ja sitten mennään. Mallikaartirengas hyvin ja viimeinen okseri. 46.